No niin, murmelit. Magnan koppa on valmis. Siitä tuli erittäin hyvä, ellei täydellinen. Nyt vaan valkkailen tossa. Vittu, kun sovittaa kääntymääkään. Mites mä sen tohon jätin ton jakkaan? Nyt vaan valitsemaan sopivat tarrat. Mä tossa sellasin liekkitarroja kattelin. Tai sitten se alkuperäinen tarra. Niitä ei tainnut olla Suomessa, vaan oli, on niitä tarrapaikassa vähän kaiken näköisiä. Siitä tuli hyvä, ihan kotikonstin oikastu. Parempi kuin uusi. Jos kauttaa se toisenkin puolelle koppani mustamaalaukseen ja... Kun siinähän on se alkuperäinen tarra, niin saisi kummallekin puolelle, kun myyä parettain, niin sitten... Mä tiedän, miten se tarra lähtee siitä irti. No lämmittämällä tietenkin. Kummallekin puolelle tietysti samanlaiset tarrat. Tuossa on tietysti liekkitarratkin olisi aika edukkaasti. Se on kuin 11 euroa pari. Jotain. Ei mulla muuta. Odottelen, että nuo videot latautuu. Joku taas tökkii Facebook, YouTuben päässä. Helvetin hitaasti käsitellään. Ei mitään, tästä tuli hyvä. Nyt se on morjens, minä otan oluen.